No niin, taas mennään. Nyt olemme Torronsuon kansallispuistossa. Tää on Pehkun pysäköintialue. Jätti auto tähän ja lähdetään kävelemään tämmönen Suotaival-niminen lenkki muistaakseni. Tällä kertaa olen jopa tutustunut alueeseen. 8 kilometriä pitäisi olla matkaa. Ja tää alkaa tämmöisellä metsätaipaleella. Melkein samalla kokoonpanolla kuin edelliselläkin videolla. Nyt myös Joona on mukana täällä. Vettä tuli saavista tuossa lähtiessä, mutta nyt on taas vähän aurinkoisempaa keliä. Tuulivaroitus. Nyt ei onneksi kuitenkaan ihan kauheasti tuule. Katsotaan nyt päiväristikin tuulille. Niin, sehän oli muuten se viimeksi. Mitä? Että ei varmaan ole mitään kuvaa mistään tarkasta. On! Aha, minä olen varustautunut tällä kertaa. Näätäviä vesiesteitä täältä, nyt. Täältä. Kierrä. Kierrä. Oho. Oho. Olisin alkuun vielä, että olisiko lähtenyt lenkkureilla liikkeelle. Odotus oli, että täällä on aika paljon tuota pitkospuuta, mutta eipä sitten onneksi tullut lähettyä. Kenkänä on edelleen maihari. En ole vielä siihen poliisijalkakenkä touhuun sen enempää panostanut. Mut sen verran muutin tätä varustusta, että kun mulla on salikengissä ollut semmoset keelipohjalliset, niin vaihoin ne näihin maihareihin. Ne nyt ei ihan täysin istu näihin kenkiin, mutta vähän pehmentää askelta kuitenkin. Se toivon mukaan helpottaa jalan kipuilua. Herra Jumala sentään. Aika paljon kovempaa vauhtia täällä pääsee kulkemaan, kun on tämmöstä tasasta maastoa. 12.5 minuuttia about kilometri. Pari kilsaa on tultu jo. Sieltä tulee joku muukin kulki. Täällä on onneksi tämmösiä levikkeitä, niin pystyy vähän väistelemään koirien tai noita muita ihmisiä. Mennäänkö sinne piiloon? Siihen loppu suo, pikkupätkä mettää ja nyt alkaa tie. Kanssaretkeilijä tuossa neuvoi, että tästä lähtee joku polkupihon, josta pääsee jonnekin tuonne metsän keskelle, missä pitäisi olla päin näköalapaikkaa ja tällaista. Koska muuten tässä on tämmöinen yli kilometrin perään tätä tietä pitkin ja se nyt ei ehkä ole semmoinen ykkösvaihtoehto. Oletko sitten tämä? Varo, huima lasku. Siitä sitä tultiin äsken ylös, että heilahti. Voitaisiin olla lämpin, vaikka aika hyvin niin osasi varustata tällä kertaa. Tämä on tämmöinen tekninen pitkäjainen paita päällä. Tätä löytyy nyt kuitenkin selkeästi jonkinnäköinen maja. Täällä semmoinen neuvojakin varmaan. Joo, täällähän on vallan kivan näköiset taukopuitteet. Pelottaako? Tuo vai Alma? No jompaa kumpaa. Alma ehkä vähän. Joo. Tähän tuli lämmitys. Repko. Tuli kyllä. Mutta aika soppuni. Muutenkin. Ilmankin reppua, kiitos kun kannat. No, väli on aika kahvia pullaa, mutta nyt ei ole pullaa, nyt josta sanoo. Mitä? Tällä kertaa olemme liikkuneet Trangian kanssa ja kaasua on riittävästi. Hienoja systeemejä, pystyy katsoa itseänsä. Ja sitten maailman komeimmat sämpylät siitä. Ihan herra itse leiponut. En tiedä, ollaanko me ihan yhtä mieltä siitä, että nämä on sämpylöitä. Mutta ne on sämpylä ja ahosta tehtyä leipää. Kyllä. Oro. Meidän päikkö on nyt maassa. Noin. No. No. Urho tänne! Hyvä. Kiitos. Pestyy myös uudet patukat. Mikä nyt teille koira?
Saltikaramellia on 2. No mun vähän, mä ajattelin, että mä voin vähän niinku jakkaa, kun niitä on niinku 2. Mm. Niinku sillä on niinku, laittaa niinku palasiksi. Mitä niinku puoliksi ja puoliksi? No vaikka niinku. No, otetaan mekin tää. Mä astetaan pätkäs. Tuoksuu ihan siltä itse. Siltä itseltä. Okay, näyttääkin hyvä, vähän. Positiivinen. Joo, ja näyttääkin vähän. Mm, niin on. Tämä on aina tuo keskustelu. Ja proteiini-jauhoinen. Ja mutta odotin vähän enemmänkin. Siis tämä on parempi kuin pätkis mun mielestä. Siis tämä koostumus. Mitä? Sinun mielestä pätkis krantsi välttää? Oon. Mm, on. Useamman kerran. Mutta sä oot ostanut niitä. Koska me ei varmaan ole niitä. Ne ei ole niitä helmikuisia. Mä en ole niitä helmikuisia syönyt, mutta kummasti me siellä... Vähän vaihtuu. Ei tarvitse pelätä, että menee vanhaksi. Niin. No ajattelee. Mm. Montako oot syönyt? En mä. Ihan hyvä patukka, mutta tämähän ei ole proteiinipatukoita oikeastaan. Se on 14 grammaa protsua. Mm. Ja varmaan 20 rasvaa. Ei ole niin paljon. Siinä oli tosi huono sinne. No ei tästä nää on niin pennon teksti. Mutta ihan onko karkki. Akiiliti. Lähetä. Oppa! Intoa täynnä. Ootko intoa täynnä? Ootko? Ootko? Istu. Joo, nyt saa nähdä, alkaako tulee vettä vähän ripsittelemaan. Mutta... ei se mitään. Emme ole sokeria. Olet sitä syö. Niin. Saatan ollakin. Joo, tässä oli siis samassa myös tämmönen maja. Ja tuolla takana huussi. Mä ilmeisesti partiolaisten tätä ollut ainakin joskus. Koirasikos ihan täys. Joo, mutta täällä on kaiken, koska täällä pystyy siis syöpymään jopa, jos haluaa. Tää oli siis siitä, jos tuut tuolta suolta joskus tuohon tielle, niin ihan 30 metriä. Niin siitä lähtee nämä polut tänne. Ja tästä me mennään varmaan takaisin tuonne tielle sitten. Ja jatketaan sitä pitkin, koska tästä jatkuisi myöskin polku johonkin. Mutta se oli kolme aika huonossa kunnossa, niin mennään nyt sitten vähän helpompaa tietä. Hyvä kunnolla laskella. Joo, kato. Joo, okei. Okay. Joo. 300 metriä tavallaan niin kuin reitti lyheni tuossa, mutta aika paljon pitempi lenkki tuli tehtyä siinä. Hiljamo on 4. 4.4, kun me on nyt tultu. Siis niin, me ollaan nyt kyllä. Siis varmaan niin kuin aika lailla puolessa välissä. Jep. Menee kyllä ihan vähän niin kuin... vähän niin kuin itsestään. On aika eri kulkea tämmöistä tasamaata, kun painaa niitä portaita ylös. Työmaa kesken. Pitkos puolella irtolankkuja ei tule siirtää kulkuväylille. Tässä on ihan väärin muista reittikuvausta, niin seuraava tapaus 4 kilometriä tullaan kulkemaan sitten pitkospuita pitkin. Mikä on sinänsä ihan kivaa, mutta tuntuu, että mä joudun hirveästi tasapainottelemaan tässä. Mä saisin niin mulle olla vähän leviämmällä. Kyllä. Mitä? No ei. Oletko sä lukenut 7 veliä? Ehkä joskus ajataan, että sitten. Onko se sillä oli Suokuokka ja Jussi? Eikö se ole Pohjantähden alla, sanoisin. Okay. Täällä Pohjantähden alla. Mutta jos minä en tipu suohon tällä reissulla, niin se on sitten hyvä. No kun musta tuntuu koko ajan, että mä joudun tasapainottelemaan tässä hirveästi. Niin, mä vaan mietin sitä, että niitä tasoja murata viessä päästä. Niin, kyllä. Suo. Niin. Oliko siinä suo? Vähän viäisit vaan. Niin, totta. Niin, jännittää vähän kuinka moni tältä reissulta tulee takaisin. Niin, täältähän ei mitään löydy, kun tuonne suohon tumpataan. Tuli tähän vielä tämmönen pienen pieni metsäpätkäkin. Ja jos olisi yksin, niin täällä voisi kuulla metsän ääniä. Nyt kuuluu kaikkien muiden ääniä. Mä luulen, että pian aletaan olla siellä louhoksella. Tuolla näkyy ainakin vähän aukeampaa edessä. Se on varmaan tuolla siellä päin, veikkaisin. Siellä näkyy sellainen pieni harju. Niin siis, että siellä on sellainen kuopan tapainen. Vai onkohan se toi monttu tossa?
toi pitkä. Niin. Vau, mikä nähtävä. Eikö? Täällähän on Forssan Someron alueen graniitti bekmatiitit. Opaskartta. Eri mineraaleja löytyypi. Ei tässä niinku oikein näytetä, että missä se... Graniitti. Näkyykö siellä jotakin? No siinä oli semmonen kuoppa. Ah, okei. Okay. Niin, että se on vaan niin pieni lauhas oikeesti. Tonnikala. Niin. Ja väri. Niin kato, siis se... Ja sit tää pintakin näyttää siltä. Okei. Okay. No ei. Eka näin. Tonnikalahan on paljon niinku tummemman punan. Se on niinku kasvanut niin. Pohjennäkö. Niin, no, kyllä. Tassilohi. Lohisashimi. Joo. Tämmösiä. Louhus. Hässäköitä täällä nyt sitten kai on. Ei mitään maata mullistavaa nähtävää, mutta joo. Täältä ne on sitä kai. Odota. Kristalli. En tiedä mitä, varmaan räjäytetty. Dynamiini. Hienon näköinen kivi. Tätä ne sitten louhiteltiin. Käytettiin ainakin kyltin mukaan muun muassa lasitehtaissa. Tykkö täältä nyt kuitenkin sitten niitä majavan pesiä? Ehkä toi ei nyt ihan täytä siitä. Helvetin järvellä tosiaan oli majavan patoja. Tai ainakin majavi. Ei me ehkä sitä patoa nähty. Tää vähän näkyy elukoskus. Ehkä me osaa vältellä tämmösiä ihmisiä. Mutta ei niinku lintuja vähän muutakaan. Muutama varis on pyörähtänyt tuolla, mutta muuten ei mitään. Hienon näköinen, kun tuolla vaikka tuo suoalueeseen tulee valoa tosi paljon mettä. Voisi mennä niin oikeasti valoa kohti. Mutta ei mennä vielä. Mennään vielä mettää hetken matkaa. Onneksi nyt ei ole ihan pelkkää sitä pitkäspuuta, vaikka on tämäkin tämmönen omanlaansa kuljettava, kun on tätä vaan liukasta olla menemään näissä. Huonompi jalka, niin sen nilikka on vähän kovilla, mutta tämä siis tosi paljon helpompi kulkusta kuin vaikka siellä Helvetin järvellä. Tänne voisi mennä oikeasti tosi nopeatakin läpi, jos haluaisi. Mutta luonnossa liikkumisen ajatus ei ole se, että tämä on urheilusuoritus, vaan se, että saa olla luonnossa. Se kannattaa muistaa, kun lähtee näille retkille. Hei, katso, mitä sopeläisiä täällä on. Kiljamo 2,7 kilometriä ja sitten alkaa pitkokset. Ai että kun on hyvää vettä. Vähän jännittää nyt hänen niin. Puolesta. Niin, mutta kuka menee nappaa? Ai sä kiskot vaan, okei. Okay. No joo. Noniin. Aurinkoa. Nyt on vähän tummempaa ja saa nähdä missä vaiheessa alkaa tulla vettä. Verta mustaa pilveä. Myös tuuli yltyy. Nää lupas tälle päivälle vähän tämmösiä kovan tuulen varoituksia. Toistaiseksi on vielä semmonen tuuli, että pysyy se pitkäs puulu. Katsotaan, yltyykö se niin kovaksi, että lähtee lentoon. 3 vuotta sitten uusittu nää pitkäs puuli. On joka puolella näitä lautakasoja sitten. Tässä pohdittiin, että noinkohan ne kuskaan noita edes pois täältä, koska vähän tyhmän näköistä, kun tää on täynnä tätä vanhaa pitkospuutavaraa. En tiedä, jos sä tiedät kerran. Tää riittää, kun zoomi tuo. Siellä liitelee. Nyt ollaan varmaan niin aika pitkälti suo ylitelty ja saavumme mettään. Tuolla liitää kotka, mutta mä en tiedä. Katsotaan, saadaanko me sitä tähän. Sen verran huono zoomi tässä GoProssa, että ei välttämättä tuota saa kuvia sitä. Mutta siellä on kotka. Sehän riittää. Ainakin yksi elukka siis nähty tällä kerralla. Tästä ei varmaan ole pitkä matka enää sitten tuonne paikalle, missä sitten me eväät valmistellaan. Nyt sen tää oli vähän semmonen, että me tehdään ruoka, niin siitä tyyli kilsa perästä enää auto. Alamme olemaan aika niin kuin loppupäässä tätä reissua. Virhearvio. Ei tämä ollutkaan kuin tämmönen pikku käynti täällä metsässä. Nyt lähdetään tietenkin kiertämään sitten vielä tätä suota vähän eteenpäin. No okei, tonne vielä. Ehkä jossain tuolla toisella puolella metsässä voisi olla sitten se määränpää. Aurinko tuli takaisin, niin se onneksi lämmittää jo oikeastaan yhtään hiileä. Tuossa on melkein, että jopa aika semmonen sopiva keli, kun tuulee ja sitten aurinko lämmittää, niin pystyy olla tällä paitasillaan ja ei oo kuuma aika liian kyllä. Niin, että niitä vaikeita aikoja, kumpaa reittiä. Niin.
Mennään sen. Kiljamo. Joo. Mutta toki oliks tuolla eessä se näkötorni? En mä tiedä. Ei tuossa lue. Ootis katsota. Päädymme kuitenkin tulemaan tänne metsään, koska täällä pitäisi olla myös näkötorni. Niin ehkä sitä käy vilkuilemassa sieltä. Sieltä pääsitte. Suoporus tuoksu, mahtava tuoksu. Vai ihan lapsuusajat mieleen. Pohjoisessa oli aina tän hajusta monesti, kun siellä tuli tarvittu. Täällä on varmaan joku paikallinen kerho. Eli tätä väkeä riittää. Tätä myöskin me löytää näiden koirien kanssa. Tuonnehan me ei voi mennä. Tuolla on se näkötorni, hei mut. Joo, katsotaan jos tuota näkötornilta löytyisi meille semmonen hyvä paikka, mistä aletaan pistää vähän leiriä pystyyn, koska tuo Martta kerho oli. Ei ollut meitä varten. Joo, tätä löytyy ihan hyvä paikka. Hyvä porittu strangiassa, tietenkin on, että sinähän voi tehdä eväät ihan missä vaan. Ei tarvi olla mitään nuotiopaikkoja erikseen. Valitsen tämän. Alkaa retken paras osuus, koira. Lounaana tänään. Thai wokki, inspired chicken. Mikä se on? Panankarria ja nuudelia. Aika kova. Onko jollakin herkkua? On. Joo, viime kerralla unohtui ottaa koiralle ruokaa mukaan. Niillä oli toki ne luut, mutta päiväruoka jäi tällä kertaa. Muista sekin. Se pikkuhiljaa alkaa tarttumaan näitä tarvittavia asioita aina matkaan. Mitä haluatteko te jakaa? Noodles, aika rädiä ja sieltä niin. Sitten karrit. Nenää poikka. Ei se ollut sulle. Aika muista kurmeeta on, vai mitä koira? Ja koska retkeily on yhtä gourmet keittiötä, niin... Hyvä yhden nenä tuolla. Nyt on sitten vielä... rikkaita ritareita tarjolla. Et sä tiedä mitä, vielä mitä niihin vaan on. Tiedänpä. Eikö rikkaat ritarit ole? Pullasta. No se oli vähän niinku ristiriitainen. Onko se rikkaat niinku ritarit on pullasta ja köyhät ritarit on paahtoleille. Jos mä luulen, että rikkaat ritarit on niinku kermavaahdolla. Niin jossain oli silleen. Jaa, okei. Okay. Että... Mutta joo. Minä sanoin, että ne on rikkaat. Okei. Okay. No kyllä mä sanoisin, että täytteenkin kanssa kotiin tulee olemaan aika. Nyt meillä on herkut täällä. Köyhiä ritareita, ei ku mitään, rikkaita ritareita. Mä annan se, ei ku vittu. Omenahilloa ja kermavaahtoa. Kyllä. Mitä sä oot? Ei mitään. Ensimmäiset vesipisarakki saadaan nyt tässä. Jälkkärin aikaa viime. Ei yhtään liian aikaisin. Syödäänkö tää niinku tämmösillä vehkeillä vai käsi? Ehkä harvemmin. Mennäkö? On myös veitsi. Kokeillaan käsi. Mitä näköistä voisi olla? Kiitän sen. Mutta niin se voi olla sillain, että ei lue. Tällä kertaa ei vielä kaffi. Niin kauan on kivaa, kun ei ole liikaa muita ihmisiä. Niin yllättävän ei olekaan teidän kanssa. Kiva teidän kanssa olla. Mitähän tää olekaan kotiin? Lavatanssitkin saadaan tähän samaan rahaan. Jaha. Sitten lähdetään käppäilemään kohti autoa. Viivi haluaa kokeilla, että mitä tuo reppu painelee tällä kertaa. Meikä saa tämmösen vapaa matkan niin sanotusti. En jaksanut käydä tuolla ylhäällä, koska en hirveästi pidä korkeista paikoista. Mutta varmaan on hienot näkymät sieltä. Paikallinen Martta Kärhokin on poistunut täältä, eli nyt on ollut kaikki puitteet täällä käytettävissä. Mutta me pärjättiin hyvin tuolla. Tästä ei ole hirveän pitkä matka tuonne Kiljamon pysäköintialueelle ja sen takia täällä varmaan käykin sitä porukkaa sitä aika paljon enemmän. Mutta meillä pitäisi olla tästä nyt tommonen about kilometristä sinne Pehkun parkkiin, mihinkä me jätettiin meidän auto. Joo, tuolla siis on mutkan takana on se äskeinen notskipaikka ja muut ja tuollahan näkyy sitten jo toi parkkipaikka. Eli
Olisiko ehkä tommonen 200-300 metriä maksimissaan. Eli jos haluaa käydä ihan suon laidalla vaan pikku pyrähyksen, niin tästä Kiljamon parkista. Ladulla kävellä kiinni. Mikä? Mikä me mentiin? Täällä. Oliko se tää ilvesreitti? Siis sen mentiin? Nimi on Suotaivalla. On sen merkki. Se on toi sinisellä merkki. Joo, se on tämmöstä. Tämä tässä, eikö? Mennäs nyt. No tämähän on tää ihan lyhkänä, eikö? Ei. Eikö? Ei, se on toi tuolla. Niin se on varmaan... No se on ollut aika lähelle niin, sama, niin, joo. Se on vaan se, missä on varmaan se vanha mennyt. Niin se voi olla, joo. Se on nykyään pikkusen eri. Joo. Joo, kun tää ilvesreittihän meni tältä kylällä läpi. Ai niin, se olisi ollut joo. Se. Aivan. Mut siis se on joku tota, no sitä ei tässä nyt näe. Joo, mutta aika sama. Jep, muuta. Se näkyy tässä pääsin. Niin joo. Kortekainalo. Okei. Okay. Se tulee niin jostain tuolta. Kyllä. Nonne. Eli olisi voinut jopa ehkä jättää se kupparin päälle, kun tuossa heti pysähtyessä tulee viileä. Mutta nyt tuntuu sen verran kylmältä tuo tuuli, että olisin ehkä jopa pärjännyt sen kanssa. Ehkä koitan ottamaan sitten vähän kovempaa vauhtia tässä, niin pysyy lämpöisenä. Mikähän sitä lämpeneekö paljon? Tähän voitaisiin ottaa vaikka joku Sillanpään marssilaulu samalla. Herranjumala sentään. Minkälaisten ihmisten kanssa täällä ollaan liikkeellä? Kotikontujen tienoita tervehtien, tämä laulumme kaikuukoon. Mennään vaan. Sitä tuli nyt. Kansallispuisto, me ei saada niitä metsistä. Viime metrit vielä näitä puita ja sitten ollaan perillä. Aika paljon helpompi lenkki tämä kuin se edellinen. Okei, nyt kilometreissä toki ihan hirveästi tainnut tulla eroon, mutta tämä on tasainen maasto ja pitkospuut ja muuta, niin vähän tätä helppo tallusta. Kelikin oli oikeasti tosi hyvä. Ei saatu sitä vettä niskaa, vaikka sitä alussa tuli tosi paljon ja oli oikeastaan luvattukin koko päivälle, mutta niin vain selvittiin ilman. Autossa olisi jopa odottanut tällä kertaa vaihtovaatteetkin ihan sen takia, koska se nyt ihan litimärkänä on, mutta ei. Kuivana selvittiin. Päivän lukemat siinä. Nousta kerroksia 7. Jos siellä Helvetinjärvellä olisin 62, niin on siinä ihan pieni ero. Hyvä tämmönen erilainen päiväretki. Itteen ehkä niin on tämmösen suomaisemman kannalla. Tykkään mettästä enemmän, mutta mukava täälläkin oli taas käynyt. Elukat autoon Mars ja kotiin kohti. Kiitos kun katsoit ja nähdään ensi kerralla. Morjesta.